No niin. Tässä meillä on seuraava potilas huoltoa vailla. Etujarrut täristä ihan perhanasti. Takana on käsijarru pitää tosi hyvin, mutta tää toinen puoli vähän klonksaa. Joten mehän tehdään, että laitetaan ihan kaikki uusiksi. Siellä on levyt, satulat, jarrukengät, palaat. Pistetään ne uusiksi. Molemmin puolin. Täällä on kaikki kunnossa. Ja sitten tehdään vähän pientä huoltovelkaa pois ja laitetaan takalasin pyyhkiäkin ehjä tuohon. Jos jaksetaan, niin pitäisi tuonne mennä ja vaihtaa puhaltajan moottori. Se on talven aikana pitänyt vähän surinaa, ulinaa. Mulla on uusi moottori tossa pöydällä odottamassa ihan tilattu ja tuolla on vaihtotyökaluakin, että kaikki pitäisi onnistua, mutta elämän kannalta on ihan oleellisin juttu pistää nyt ja jarrut uusiksi ja lähdetään sitä tässä sitten remppaamaan. Joo, no niin, nyt saatu pyörät irti ja täältä mulla on muuten näköjään uusi napaa täällä. Muistanko sitä? Näkee levyistä, että on rappua ja täällä on takalevyt on jo ihan sakolla, että syytä on vaihtaakin. Ja hirveän näköiset noin satulat menee mielellään uusiksi. Täällä nyt ei niin hirveän näköinen ole satula, mutta silti mä pistän kaikki uusiksi. Levykin näyttää himpan verran paremmalle, mutta takana täällä on ihan oksennus tämä levy. On siellä paloissa vähän vielä jäljellä, mutta kun nyt ruvettiin leikkiin, niin laitetaan kaikki uutta. Onpahan parempi mieli itselläni. Kuitenkin vaimon auto. Olen näköjään tännekin laittanut uuden navan. Mähän on ollut ahkera. No, anyways. Ei voi kaikkea muistaa. Alapallothan tähän on kans uusittu jotenka alkaa olemaan hyvällä mallilla taas uutta osaa autossa. Mäpä irrottelen nuo satulat tosta, niin katsotaan mitä sieltä löytyy. Joo, siinä nyt hommat edennyt ja irrottelin eilen noin länget ja putsasin, maalasin silleen, että näyttää sille, että on sitten siistiä, kun on uudet osat, niin nyt mä putsaan tosta noin liukupinnat. Viilaan mulla on ollut aina tapana, jos mä en mitään maalan. Vetää sen viilalla noin edelleenkin metallille kaikki ja sitten jotain kuparirasvaa tai jotain vastaavaa sinne väliin sitten kun laitetaan kassaan. Semmosilla kikoilla eteenpäin. Nyt mä rupean tosta noita entraamaan ja katsotaan seuraavaksi sitten kun laitetaan jarruosaa paikalleen, niin vaihdetaan vaikka satulaporukalla, niin näkee nekin, jotka ei asiasta mitään ymmärrä, niin mitenkä nopeasti vaihdetaan jarrusatulla edellyttää, että saadaan ruuvit, tai siis toi letku irti, mutta katsotaan sitä sitten myöhemmin. No, heitetään palikoita vähän kassaan. Tässä on ihan uuden karkeat navaat, mutta putsataan pikkusen tuosta pois niitä. Noin. Lampustakin loppu akku. Ja tuolta vähän noita kiinnityspintoja kans puhtaa.
suuresti ole merkitystä vakioautossa, mutta tehdään kuitenkin nyt niin hyvin kuin halutaan. Sitten aina vakiotoimenpide, että kun ostetaan jarrulevyt, niin loppuko minulta just se preesi. No, tämän voi tehdä toisellakin tappaa sitten jälkeenpäin, mutta jos tekisimme tämän nyt täysin oikein, putsaisimme jarrulevyt varastorasvasta, että jarrut pitääkin. Kaikessa yksinkertaisuudessaan se on siinä. Meillä on tuolla siinä on levy paikallaan. Sen ei tarvi olla hullun tiukalla siinä. Ihan pari itikkaa, uskotteko. Sitten laitetaan längit tuonne ja sinne taakse tulee tämä rajoitin. No, laitoin jo väärin. Näin ikään ja tämä tulee vähän näin. Tästä tulee ja nyt sitten etsitään ruuvireihtoa. Vähän ahas väli, kun on nuo kiinnitys. Viskarin pultit on tuossa samassa tilassa, niin pitää ottaa vähän pitempi hylsy, niin saadaan. Meillä on vanha satula tällä edelleenkin roikkumassa ja se irrotetaan tuosta seuraavaksi. Nämä kiritään sitten niin, että ne pysyy. Varmana on joku oikea momentti, mutta en voisi vähempää välittää. Ja laitetaan niin, että ne ei aukea itsestään. Nyt seuraava projekti olisi, että tuo pitäisi saada jollakin ilveellä auki ja siihen me tarvitaan yksi letkupuristin. Tuohon noin. Ei pitäisi
nesteitten karata ja mikähän meidän avain pitää tuolla olla. Ei ainakaan 5, no ei 13, hetkinen. Sitten 14. Se on 14. Se lähti auki. No mä eilen ruiskutin irrotusöljyä tuohon. Ja nyt sitten tärkeä, kun tätä aukastaan, niin pyöritetään satulaa eikä letkua. Ja samaan kun laitetaan kiinni, niin me saadaan tänne nätisti. Noin. Ja koska mulla on tuossa toi puristi, niin jarrunesteitä ei mene karkuun. Vähän putsaan. Pikkasen kiertää. Laitetaan paskaa tonne. Pois ja ehkä paikalleen. Ja jos satulassa ei nyt sattuisi lukemaan kummalle kun puolelle se tulee, niin sille aina laitetaan, että ilmausnappula jää tonne yläpuolelle. Noin. Mihinkä mä pistin sen? Noin. Satula olisi vaihdettu. Nyt etsitään jarrupalat vielä siihen. Taisi olla etupala. On tarpeeksi iso. Joo. Tässähän vaan laitetaan tonne noin. Se meni sinne ja tuohon sitten päälle noin. Liukutapit ja piirretteillä. Mikäs meillä on? Meillä on sitten oikein työkalu. Tuolta. Mitä muuta me tässä tehdään, niin me vaihdetaan kyllä jarrunesteet tässä kanssa ja kun ilmataan kaikki, niin laitetaan uudet nesteet tuohon myös. Nyt voitaisiin sanoa, että kuskin puolen
Jarrut on vaihdettu. Toki tässähän nyt meillä on vaan laitettu satula paikalle eikä mitään muuta. Nyt on sitten kaikki nämä ilmaamishommat sun muut tekemättä. Ne nyt sitten vielä odottaa tässä vuorossa. Tehdään tämä nyt silleen pikkuhiljaa. Se on nyt siinä. Nyt mitä mun pitää tehdä, niin mennä ja ostaa brake cleaneria, niin saadaan putsattua nämä kaikki jarrulevyt ennen kuin me asennetaan niitä kunnolla. Tässä. Tämä toistetaan nyt ainakin vielä kerran tuonne toiselle puolelle ja takajarrut on vähän erilainen prokkis, niin katsotaan sekin sitten vaikka tarvittaessa. No niin, kokeillaanpas takajarrun laittamista sitten seuraavaksi. Ups. Jaha, se onkin vähän jumi. One eternity later. Lähtihän se irti. Piti tarjota kyllä lämpöä ja kaikkea kavereita tänne. Tosta noin. Aha. Selvä. Tuolta jousi pois. Sieltä jousi pois. Okei.
kengät ei ole hirveän huonot, mutta vaihan kuitenkin, kun vaihan satulan, niin vaihan mielelläni sitten aina samanlaiset kengät kuin satulan kuin rummun, niin että ne täsmää toisiinsa. Voi yhden kerran. Kaikki näyttää hyvältä. Onko uutta paikalle?
paikalleen. Jos ei näy sieltä, tullaan tuohon. Kääntö vedetään. Tuonne jousi paikalleen. Tuonne, mutta se on niinku ton linkun tällä sisäpuolella. Noin. Ja nyt valitettavasti kamera on edes, joten siirrytään tuohon. Paikallaan. Toi on putsattu. Laitetaan jarrulle. On räkeä cleaneriäkin. Noin. Se on kiinni. Taas. Länget paikalle.
iso lisää. Aukesi. Pois sieltä. Se pois sieltä. Noin. Palat. Noin. Ja kaveri siihen. Ihan meni. Noin. No. Kaikki. Meinaa oppi. Tästä se kasautuu. Noin. Nyt jos siinä kasassa ottaa vaan ilmausta. Ja toistetaan toiselle puolelle. Toivottavasti siellä ei tarvi tapella yhtä paljon, mutta voi olla. En jaksa kuvata. Yksi puoli riittää. Katsotaan kun ilmataan. No niin. Innostuin taas. Niin kuin tyypillisesti ilmasin sitten jarrut ja heitinpä vielä pyyhkiän sulankin taakse paikalleen. Mutta
ilmaamisesta sen verran, että mulla on tämmönen ihan perus Pilteman imu-ilmausvehje. Voi tehdä monella muullakin tappaa, mutta koska tää on APS ja APSn pumppu on tuolla noin, niin ilmaaminen onnistuu kaikista parhaiten tuolla imemällä. Aloitetaan niin kuin etimmäisestä tuolta oikeasta takanurkasta vasen, oikea etu, vasen etu ja that's it. Ja koko ajan pitää vaan katsoa, että säiliössä on nestettä. 2 henkeen. Tääkin olisi paljon helpompaa, mutta yksinkin onnistuu eikä mikään ongelma. Ja siellä on nyt, mä imin vanhat nesteet pois ja lirautin täyteen ihan uutta, niin sieltä tuli kirkkaat nesteet kaikista satuloista sitten pihalle, niin nyt meillä on 4 uutta jarrusatulaa, 4 uudet levyt, takajarrut on säädetty, käsijarru pitää, perushuopaloilla ei mitään säätökilkkareita. Nyt vaan renkaat alle ja koeajoille katsomaan, että mitenkä pahasti täristä ja mitenkä pahasti puolta ja ollaanko me tässä, mutta se haittaa, mä teen se itse. No niin, se saatiin pihalle ja paikka on taas kuin remonttia tehty, mutta jarrut toimii, käsijarru pitää, molemmat puolet tasaiset, auto pysähtyy, kiihtyy ja pysähtyy. Ja joo, muutenkin kuosissaan. Pesasin sen vielä tuossa lopuksi, niin se olisi nyt niinku kovaa ajoa vailla. Tässä nyt tämän videon päätteeksi ihan vain, varmaan monessakin videossa näkynyt, että mitään ei tapahdu ja vähän joka videossa pikkasen vähemmän sisustaa ja kaaria sun muuta tuossa autossa, mutta seuraava video on toi muuttaa pois tosta pilttuusta ja se tulee tähän. Se taas sitten tarkoittaa sitä, että nyt olisi parempi, kun ei muut autot hajoilisi. Niin haluaisi olla heti ensimmäisenä työntämässä tonne. Siinä saattaa olla, että vielä toi maalikaappi tehdään ton puolen tallista ja maalataan Aleksille noin R-design etu- ja takahelma ja takasiipi, mutta sitten me ruvetaan ton kimppuun ihan oikeesti. Mulla on jänniä kamoja tuolla auton peräkunnassa, niin päästään sitten duunaamaan. Et semmoista. Kiva kiitti, hei!